Pellurei. Ja lauantaita. Onko rapula jo hellittänyt? Itselläni on. Eli on aika hankkia uusi. Mutta sitä hankkiessani voitais tuota. Vilkaista yhtä uutuuslaitetta. Tämä on käsittääkseni varsin tuore tapaus. Elikkä tuota. Kangerin K-boksi. Ei ole, tämä on sytkäri, mutta yhdennäköisyys on ilmeinen, joskin koko luokka hieman eri. Eli K-box, mikä hän on? Hän on wattisäätöinen laite ja mitenkä minä nyt sanoisin? Minä en sanoisi, että tämä on säätöinen laite, vaan säädetty laite. Wattisäädetty laite jonka mulla hajosi ajatus aivan täysin, johon siis palaamme kohta. Kaivelin nimittäin tätä laatikkoa tuolta pöytälaatikosta, missä hän tuli. Minä tilasin tämän Puffilta. Hinta 3895. Ei paha. Ja laatikosta löytyy itse laite, joka on siis jo täällä pöydällä. Käyttöohje lirpukka. No, tule pois sieltä. Jonkunlainen autentikointilappu ja siinä kaikki, ei muut loput kirjeessä. Mikäs härpäke tämä sitten on? Tämä säätyy 840 wattiin, volttisäätöä ei ole. Ja nuo wattit säätyy portaissa, eli et voi vapaasti valita tulitustehoa. Portaikko menee 8, 13, 22, 5, 33, 5, 40. Eli tämä jää tuossa 13 ja 20 välillä uupumaan noita välimallin arvoja. Ja sitten toisaalta taas tuo... Minä olisin halunnut, että tässä olisi ollut 10 wattia. 10 ja 15 ehkä. Mene ja tiedä. En ole tätä millään muulla itse asiassa käyttänyt kuin... Pontuksella, joka siis on drippi, tankki, ato, linkki tuossa Pontukseen. Ja nyt on taas lätisty ihan jonnin joutavaa sontaa. Tämä on Terenpelin lempimustikka siideri. Aika hiivainen. Ei jatkoon. Katsotaan tätä laitetta. Katsotaanko me pöydässä vai? Paskat. Nyt vetää ihan tälleen livenä. Yläpäästä logo, ilmaurat, tarkennan nyt. Logo, ilmaurat, laitteille, jotka tarvii siis tuolta liittimen kautta ilmaa. 510 liitin, ei ego-mahdollisuutta ilman adapteria. Saanko näkymään, keskinasta on jousitettu, eli se säätyy automaattisesti. Pohja, sieltä paljastuu. Akkukorkki eikä muuta. Kyljessä Kangerin logo ja se toimii myöskin venttireikänä akulle, jos akku pettää. Ja sitten itse action-alue, eli tulitusnappi ja näyttö. Näyttö. Eli tämä ilmassa ei ole toimintasanolla ledeillä. Teistä katsoen... Kummallako puolella tunnetteista katsoen on mene ja tiedä, ehkä oikealla. Näkyy nuo wattiasetuksen merkkivalot ja tuo toinen rivi kertoo akun varaustilasta. Ja watteja säädetään tätä nappia painamalla. Nyt se on säädetty 25, 30, 48, 13. Jätetään se 25 ja akku on... Tosiaankin aika lähellä loppumistaan. Näppäin lukko löytyy.
Viisi kertaa saamme pienen valoshown, eikä hän ryhdy tulittamaan. Ja uudelleen viidellä painalluksella se palautuu. Ja joka kerta kun tulitetaan, niin tämä näyttää asetetun arvon ja akun varaustilan siis. Materiaali on alumiinia ja minusta tämä on perin juurin jämäkkä kourassa ja hyvän tuntunen. Napille osuu kuin itsestään. Pitäisikö tähän panna tuore akku ja vähän mössäytellä? Eli tuo korkki kiertämällä irti, se on aika tiukka ja kierteet kuulostaa herkulliselta. Sieltä paljastuu kullitettu jousi ja tuo pohja. Tämä jousi on tosi jämäkkä. Ja kun tähän valitaan akkua, niin ei mitään reiskapenan trustfirejä oikeasti. 40 wattia vaatii jo jonkun verran nimittäin virranantokykyä. Yritänkö äkkiä laskea? Miten lasketaan teho? Ei kun virta. U kertaa I. Fuck me. Jumalauta, nyt löi ihan tyhjäksi pään. U kertaa I. No se on melkein 10 ampperia, 8 amperin luokkaa. Täydellä akulla. 40 wattia. Eikä riitä edes. 9. Yhdeksän ja puoli ampeeria pitää pystyä akun antamaan, että saadaan 40 wattia työnnettyä ulos näin lyhyellä sähköopilla. Eli laatuakkuja. Minulla pitäisi olla laadukas akku, eli LG:n HD2, ihastuttavan värinen, ja olen jopa merkannut siihen ostopäivän. Akku koneeseen plussanapa edellä. Olipa muuten aika jonninjoutavaa faktatietoa tuossa välissä. Ja korkki ruuvaamalla kiinni. Jumalauta, tavara lentää. Kuten huomaamme, siis tuo jousi on ihan jämäkkä. Noin. Ja akku kun vaihdettiin, niin näppäinlukko meni päälle saman tien. Näin. Hän on auki, luulisin. Mössäytellään pienet pontuksella. Kuten sanottu, tässä on, enkä minä sitä sanonut vielä, puoluominen dualkoili tällä hetkellä. Ja nesteenä muuten mielenkiintoinen kotimainen tuotos. Psykovapin Gentleman's Whisper. Tietääkseni vape-resetteiltä saatavissa. En sata varmaksi vannu, että onko tämä jo saatavissa vai onko tämä vasta tulossa. Luulisin, että saatavissa. Laitan linkin kuvaukseen siis nesteistäkin. Mutta nyt köyveksillä. Hienosti tulittaa. Meinaa kuivahtaa, niin suoritamme pumppausliikkeen. Tykittää hienosti ja hyvin konstailematon laite. Ei mitään ylimääräistä, vain tarvittavat. Tuo wattien portaikko nyt tietysti vähän on... No, se on mielipidekysymys. Minusta tämä jää kaipaamaan noita alapään tehoja, mutta toisaalta tämä on taas tarkoitettu kyllä niin kuin sub-ohm höyryttelyyn. Ja sub-ohmeja hyvin harvoin millään alle 20 wattin tehoilla vedellä. Melekosta.
melekosta. Mitäs tässä nyt oli? Atomisaattorin minimivastus on 0,4 ohmia, eli sen alle tämäkään ei suostu tulittamaan. En tiedä, onko mulla yhtään laitetta, joka suostuu. Enpähän nyt mene vannomaan. Vannomaan. Pannaas 8 wattille. Ruuvataan siihen Gladius. Hellyttävä. Todetaan, että Gladiuksessa on aivan loppu tuo atopää. Ei hyvä. Eli Gladiuksella peritti noin hienosti. Entäs The Good Old Keifan? Rykästään skeippari kiinni. Ei hassumpaa. Keipparille annetaan 13 wattia. Toimii silläkin varsin hienosti. Mitä tästä muuta nyt osaisi kertoa? Helvetin edullinen minusta tää oli. Ja jämäkkä käteen. Tuntuu, että ei tää nyt ainakaan ensimmäisenä oo kyörävähtämässä. Niin sanoakseni, että luottoni on kova ainakin toistaiseksi tähän laitteeseen. Onhan tämä minulla jo kohta viikon ollut käsissä suurin piirtein. Tämä mölkerön osio halkaisija muuten, jonka sisällä siis akkukin on, on 25 milliä. Eli mulla ei ole yhtään laitetta, joka istuisi tähän niin kuin nätisti. Mutta tietääkseni Kangerin subtankki. Ei mini eikä nano, vaan se aito ja alkuperäinen subtankki on 25 millin. Eli sehän istuisi tähän kuin isi-äiti selekkää. Subtank tuolla lunttaan. Varmistan vielä. Joo, 25 subtankki siis. Subtankille tämä istuu sitten todennäköisesti helvetin tyylikkästi. En ole vielä minulla subtankkia käsissä. Niin en voi sitä teille demonstroida. Näin ikään. K-boksi lauantai-iltaan. Vaikka ensimmäiseksi wattilaitteeksi. Hyvin simppeli siinä mielessä. Tietysti pientä probleemaa voi aiheuttaa näiden RBA-vehkeiden kanssa, koska tässä ei ole minkäänlaista vastusmittaria. Niin siinä mielessä ei ehkä ainoana laitteena RBA-ihmisenä ainakaan. Että saada vastukset katsottua jollain. Mutta kuten mainitsin, niin tämähän oli sub-O meille suunniteltu ja jos vaikka subtankin siihen junttaa, niin siihenhän saa valmiita atopäitä. Ei tarvi RBA:lla, voi vain höyrytellä. Näin. K-Box Kangerilta. Itse ostin sen Puffilta. Linkit vanhaan tapaan kuvauksessa. Mitähän muuta mun piti sanoa? Tähän väliin. En nyt keksi yhtään mitään muuta sanottavaa. Hyi helvetti. Jatketaan lauantaita. Tää kohta kenties syödä jotain. Hätävetsi.